Every Perch Countin tarjoaa erä- ja kalastusalan erikoisliike Kurre. Min Kota, se aito ja alkuperäinen jo vuodesta 1934. Humminbird, näe enemmän ja tarkemmin. Lisäpalvelu, teemme mitä lupaamme. Toinen kisapäivä on puolivälissä. Ja kyseessä on siis Big Fish-päivä. Eli sijoitukset jaetaan pisimmän ahvenen mukaan. Aamupäivällä nähtiin jo muutama hieno isomus, vaikka yleinen syönti oli hankalaa. Tulostaulukossa Team Abu Garcia on johdossa upealla 40-senttisellä ahvenella. Sentin päässä perässä Mikado Garmin ja kolmantena Shimano. Savage Gear, Neistroft ja Schwarzonker ovat vielä kauempana perässä ja havittelevat varmasti parannuksia heti jakson alkuun. Toisena kisapäivänä tiimit ovat jakautuneet Vaasaan seuraavasti. Jokaiselle alueelle on päätynyt 2 joukkuetta. Tiimit valitsevat kisapäivänä alueen, missä eivät ole vielä olleet, eivätkä he saa vaihtaa aluetta kesken päivää. Tervetuloa Every Perch Count, jakso 4 alkaa tuota pikaa. Mä oon käynyt vähän kattoo meille paikkoja valmiiksi. Tuossa on aika hienoja ahvenparvia näkynyt ja raikasta merivettä. Kyllä täällä ihmisen kelpaa kalastella. Hello everybody, welcome back to episode 4. Final episode of day 2, the Big Fish day. We've been the whole last episode been the whole time in the same bay. Now we're gonna make a move because we're gonna do a comeback. So we're gonna move 10-15 minutes and then we're gonna catch a 1/40 and beat the other teams. Don't miss it. Let's go. Makosan näköinen parvi. Jätetäänpä hetkeksi seis ja katsotaan saataisiko me nämä haettua näköiselle. Siinä on... Tää on melkein 25 metrissä tää parvi, että tuo on ihan hyvän kokoista kalaa. Tuosta saattaisi niinku 3-5 löytyä. Otetaan vähän seis tähän ja katsotaan mihin se asettuu se parvi. Tuo sektori. Big fish. On se äijä. Saattaa olla jopa aivan ok kokoinenkin. Varmaan mittakala ainakin. Hyvin jumputtaa ainakin. Sitten me ei oteta mitään riskejä. Saat muuten oikeesti olla iso kala. Onhan se. Yes! Onhan se. Yes! Hyvä Sami! On se kone. Tuolta veti heinikon seasta noin vai. On se äijä. Oi. Hyvä Sami. Oisko parannus? Kyllä mä väitän, että on. Toki. Tää on... Mä en itse asiassa tiedä tämän väriä. Mutta tämmönen kulta Bass Jigi. 8 senttinen. 8 senttinen ja kulta on yleisesti ottaen jikeistä kyllä semmonen meikäläisen lempiväri, että tuntuu, että toimii melko lailla missä olosuhteissa tahansa. Mä voin huutaa taustalta sen verran, että se on meidän poistuneita näitä alkuperäisiä klassikkovärejä. Ja me on Samin kanssa niitä vähän hamstrattu ja tuossa sattuu mustakultaiseksi, koska se on semmonen Sami favorite väri aina ollut ja meillä ei suoraan sitä ole värikartassa, niin mä noita vanhoja tussailtu sitten mustakullaksi. Sami pisti tuolla syntilaatikossa tuommoisen vähän ite tuon mustakultaisen. Ja... Oisko se 3,5? Voisiko se olla? Toivot. Tuhtikala, sanotaanko näin. Tosi paljon niinku viiraa linssiin tää. Ei paranna meidän sijoitusta tämä, mutta onhan nää hienoja kaloja. Tää oli 3,3. Ja on niinku näkyy, niin on niinku ollut kyllä niinku ruoka-aikaan kotona. Että hieno kala kaikista huolimatta. Yritetään parannella. Joo, kyllä se sieltä tulee. Kato, eihän tämä niinku alkanutkaan vielä oikeastaan. Ei.
Ja jos ilmakin vähän kirkastuisi, niin katsotaan, jos se auttaisi meitä. Joo, lämpenee ainakin, niin se ainakin tekee hyvää. No niin, Cut! keitto käymään. Nyt jäi. Efter pausen vi har det första abborre här. Det fett spindel. Vit kolore. 3 koulkia vain. Devian omavilla. Tervetuloa nyt tänne kolmotjaktoon. Eiku nelot. Sano sä sit, kun mä en pysty puhumaan, kun mä naurattaa. Mä sanon Viljavin lusikasta. Kielipalo. Tervetuloa. Jos mä otan tänne enää. Se pysyy. No niin. Tervetuloa nelosjaksoon Every Birds Count. Täällä Team Savage Gear jatkaa. Toivottavasti ei siitä mihin jäätiin, vaan paremmille ja antavaisimmille apajille. Kiva kun olet mukana. Mitä se jos tulee 4-5? Mitä? Mitä se jos tulee 4-5? 4-5. Sitten mä menen uimaan. Mä menen vapauttaa se kala. Siitä jakson alkuun heti. Ja mikäs muu sitä toimittaa taas kuin sikaajia. Harvoin saa surffattua ahvenet sisään tällä tavalla. Kohdekalat löytyi niinku heti ensimmäisestä parkista. Mulla kaikki offset-rikatut sairat syötiin rikki, niin mä laitoin Fish Hunterin, mutta hyvin tääkin tuntuu toimiva. No, Fish Hunterin on niin perus varma viehe kuin vaan viehe voi olla. Että se on hyvä offset-rikauksessa on se, että ihan ne kaikista pienimmät ei jää koko ajan siihen kiinni. Että se vaatii kumminkin tietyn kokoisen, ei se suu, etteikö niillä mahtuisi, mutta ne vaatii sen, että kun ne ottaa, niin ne pitää niinku kunnolla lyödä siihen, niin kuin iso kala tekee, niin silloin se koukku tulee esille. Että ihan pienimmät, niin kuin tossa oli äsken tärppi, varmaan joku pikkuinen. Sitten kun se iso tulee, niin se lyö sen verran kovaa, että paljon pientä tässä, niin yrittää ottaa, mutta ei oikein tahdo jäädä. Juman kautta mikä. Oli terävä näpy. Terävä näpy. Näpy. Vaan oliko se hauki vai oliko se ahven? No, Tuon ahven. parempi. Oo. Haavi. Joo, väittäisin Väittäisit haavi. haavikalaksi. Ai se olekaan, mutta katsotaan. Tuo sen tähän. Mä en näe vaan missä se menee. Mennä sypätä haavista. Mä ankkuroin mennä. Mä otan irti niin viessä vaan. No tää nyt on jo yli 40. Häh? No, Se nyt on jo yli 40. 40 sit saa. Joo, ei saa 40. Taas parannettiin. Pikkuhiljaa. Mulla oli jo hyvä tälli. En tiedä, olisiko ollut hauki vai hyvä ahven. Hienoja. Milläs mulla tuus parkki? Mikado Spark. 7-senttisen. Upea kala Mikado Garminille. Tällä 40-senttisellä he nousevat Abun rinnalle ykköspaikalle. So far it has been a really nice experience here in Finland. I mean, I love the country. You see crazy animals everywhere and it's like big water, rocky areas. It's like if you would have had to paint a picture about
how nature should look like, you really would draw this kind of scenery behind me. And the fishing also, it's really awesome. You catch a lot of fish. We had like over 150 fish, I guess, in this boat today. And also big pike. I love pike fishing as well. And it is just amazing how versatile and yeah, how these lakes are loaded with fish. It's just insane. And yeah, having the opportunity to fish here on these waters, it is a really nice experience. I'm super proud of it. I'm not really sure. Sorry, I don't know. Yep. Oh yes. Really nice perch. Yes, Sami. There you go. Yeah. Great. Great. On the Maze Runner again. Yeah. Yeah. Nope, it's not gonna be 32. 31 is the deal. So 31. improvement in 1 centimeter. Good job, Sami. Yeah. Nice fish. Yes. Yes. Ellei tää on hauki. Tää varmaan päällä vaan. Joo. Tää saattaa olla kyllä hauki. Ei, kyllä tää affen on. Ei, se oli veden viljaa mukana. Sen takia se oli painava. Se oli ihan ok kala, mutta ihan ok kala, mutta ollaan kohta siivottu noin kasvit pois tästä. Joo. Koitetaan taas popperilla pari heittoa sinne. No niin. Ne on kun... No nyt on taas. Ei perse. Ei pysy kiinni. Ei pysy. Tää taitaa olla pieni. Oh, tää on pieni. Ei pysynyt. Ei pysynyt. Ei pysynyt. Nyt pysy. Onks tää hauki vai... Eikö tää on iso ahve? Hei nyt. Nyt on iso ahve. Kala. Ei kun tää on hauki kyllä. Joo. Nyt 1,5 kiloa ahves. En tiedä mikä tää on, mutta nyt tää on hevi. Tää potkii kuin ahven välillä, mutta välillä se käyttäytyy kuin hauki. Kato, kun se menee niin sivuille ja... Joo. Hauki. Voi persee. Hetken jo luulin, että nyt on iso ahve. Can be a big one. Can be or eyed or a big perch. No, it's eyed. Eyes don't have stripes. Decent perch in the weeds, fishing with chatterbait, just smashing through the weeds, making some paws, and then boom, they're taking it. So, nice one, chatterbait again. Let's see if we have an upgrade. 38. Nice. So, 38 centimeter perch in the shallows, in the weeds, beautiful perch. Gonna put it back. Ota haavi pois, kun mä en näe. Joo, sieltä tulee. Ei, kun se on heinäinen saatavasti. Joo. No iso kasa heinää vaan. No hyvä kala. Oh. Tosi hyvä kala. Mietit Tikkanen, kun ne tulee illalla tähän rantaan sitä syömään. On ahven. On ahven. Ei voi olla.
On siellä ahven. Me laitetaan nyt tonne varmuuden vuoksi, mutta... Miksei nää vittu popperiin ota? Kun toikin otti heti kun läsähti. Joo. Ihan heti. Niin miksei ne sitten popperiin ota? Nätti kala. No nätti kala. Mitataan 3,9. 3,8. Oliko se kumminkin niin hyvä? Joo. Komeita kaloja nousee Mikado Garminille, mutta tänään valitettavasti vain isoin ratkaisee. Ison kalan päivä on kaikkein vaikein päivä pitää pääkasassa. Jep. Just se, että tällä hetkellä oltiin neljänsiä, eilen oltiin neljänsiä. Mikä tää on? Tuntuu, että Ei. onko meillä enää saumaa kärkitaisteluihin, mutta kun se yksi kala tänään, se voi muuttaa kaiken. Yksi kala, niin me lähdetään huomenna niin tappeleen voitosta. Ja sanomattakin selvä, että kevyet paineet saada se yksi kala tässä. Tää on kyllä paha tää ison kalan päivä. On mentaalisesti. Todella haastava. Mikä on oikea ratkaisu? Kannattaako milloin pitää liikkua? Mikä kohta kannattaa hakata tarkemmin läpi? Aika monta erilaista skenaariota menee päivän aikana päästä läpi, miten tämä kannattaisi hoitaa tästä loppuun. Mitä sanot, jos nyt liikut? Joo, nyt liikut. Täällä alkaa tuntua ihan kilpakalastukselta. Mehän aloitettiin näiltä huudeilta tänä päivä. Tämä oli meidän aloituspotti. Ja aamulla huokastiin helpotuksesta, että VMP ja Taiskuelu ei ollut eiltä tänne nopeammalla koneella, mutta nyt tultiin ruokatauon jälkeen. Päätettiin tullaan tähän hakkaan loppuilta, kun tämä on niin meidän vahvin paikka. Ja nythän ne sitten on tässä selän takana. Eli nyt mennään sitten niin oikea kilpakalastusta. Ja oli mitä sentin jäljessä ruokatauolla. En tiedä mikä tilanne on nyt, mutta senttipeliä todennäköisesti. No, jotakin me tehdään oikein, kun on kuitenkin muutenkin tässä kalapaikalla. Ja musta vähän tuntuu siltä, että ei ole tainneet hekään saada parannusta. Muutenhan mä veikkaan, että ne olisi pysytelleet siellä, missä olivat. Ja niin veikkaanpa, että edelleen taisto käy kuumana. Kuka taisto? Senttipeleistä. Ei ne nyt jää tuohon samaan paikkaan. Niin, tuohon salmeen varmaan. Ei saakeli. Tästä ne ilmeisesti Karonen ja oli saanut niitä aika läheltä merimerkki. Oli kyllä, haki uudestaan tän Nedin kyllä, mutta onkohan nyt sitten kalastettu tyhjäksi. Tässä on Savage jikipäitä, 7 puolikkaat. Sitten on 5 grammaset, nämä vähän kevyempää kalastukseen järjestyksessä siinä. Siinä on tommonen holderi, mikä pitää ton jikin aika kivasti kiinni. Pannaan siihen vaikka, nyt mun ajatus sekaisin mikä jiki mun piti laittaa. Nyt mä muistan, Slender Scoop. Tollanen pistää, missä on vähän tällaista ihan vivahde, ei ole sellainen räikyvä oranssi vatsa, mutta ne pikkainen. Me saatiin tästä paljon jo tärppejä. Ja jikipää kun sä pujotat kertauksen vuoksi, itse pidän tästä tosi kovin kiinni, että tää ei liiku mihinkään. Sitten katsotaan tosta mistä se tulee läpi se koukku suurin piirtein. Eli siihen voi tehdä vaikka pienen merkin näin. Tosta tulee koukku. Mä nyt tiedän suurin piirtein mistä se tulee. Keskeltä nokkaa. Puristetaan tiukasti, toi pää ei liiku mihinkään, työnnetään tota kalaa sit siitä oikeasta kohdasta läpi ja ihan tonne. Se jää ihan suoraan se jiki. Silloin se uisellaan kun se on suunniteltu. Kato, ei vitsi, tossa on hyvä kala. Tuu tuohon heittää vaan. Taisku. Excuse me. I have a fish on, so can you please move? Onko haavikala? Joo. Ei, on. En mä tiedä. Ei oo. Ei täällä ole. Ei oo. Älä. Woohoo! Oho. Nyt se tippuu. Mihin se meni? Tää ihan ok. Haluatko sä haavi? Katsotaan, ainakin pane hantti.
Ei tai riittää. Se oli vähän sivustakin. Taisku Kolmi luotas tän paikan ja käski meidät tähän. Kyllä. Nyt on hyvä kala. Nyt on hyvä. Tää hito kevyt vapa, niin ei tästä tiedä yhtään. En mä tiedä, onko se hyvä. Ai, ei se ei riitä. No. Niistä tulee niin piruliukkaita, ettei noi muut saa niitä. Niin. You know? Miksi ne ottaa kaikki haavia? Mun pitu pikkuhaavenenkin haavilla. Minkä helvetin takia? Hyvä kala. Ole 35, ole 35, ole 35. Ei oo, älä ihan turhaa sotkut. Ihan turhaa sotkut. Mutta hei, kala. Tein tämmösen pikku kika. Laitoin tänne tämmösen spinnerin pyörimään ja ensimmäinen heitto. Tämä tietää hyvää. Sami on semmonen velemuoto, se keksii aina kaikkia tämmösiä. Kannattaa vähän aina kokkeilla kaikenlaista erilaista systeemiä. Vai parempi on. On. Hyvä Sami. Parantaako? Tiukilla. Jotakin tehdään taas oikein. Tai siis osa meistä tekee. Kyllä mulla on vahva lotto suhunkin. Ota taas semmonen kunnon korttikala. Väittäisesti lämpiä. Kunnon korttikala tälle päivään. Mulla on 38 on vähimmäistavoite tälle päivään. Pääsversio meidän jigeistä ja tämmönen kulta vihreä. Siellä on tämmönen spinneri päässä. Luo tosi hyvää vilikettä tuonne vetteen ja mä en nyt oo uittanut sitä sillä tosi hiljaa tuolla pohjaa myöten käytännössä. Ja ihan pieniä kelauksia ja aika monta pohjakosketustakin on tullut aikaiseksi. So Sami, last hour, a couple of minutes ago. Do you think we should stay here and fish this place? I think this is our best chance to get the 40, to just go through these rocks once again. Yeah. And I know there's a 40 in there. Sure. There must be. I think we shouldn't make any big moves now. No, we just waste time, yeah. Yeah, and grind it till the end. Yeah. Let's go, my friend. Let's go. Neistroft on edelleen joukon hännillä, joten parempi ahven maistuisi varmasti hyvältä. It's perch, it's a huge perch. Yes, Sami! Yeah! Still got the pike on the other end of my line. Maybe this is like 34, 35. No, 30, 32. Can't make it even, no. Oli 32 senttinen ahven. Parantaa taas tulosta. En usko, että sijoitusta kauheasti parantaa, mutta ei mitään. Jatketaan näillä heittämistä ja toivotaan, että saadaan vielä se isompi sieltä. Joo, eli vaihdoin tähän isompaan Neissin metal-vieheeseen. Tää on tämmönen blade baitti. Tässä on 3 eri reikää tässä ylhäällä, mihin sä voit sen sun vieheen lukon kiinnittää, jolloin sä saat siihen erinäköistä värinää tuolla veden alla. Tosi toimiva, vedet tuossa kivikon yläpuolella. Nopeata kalastusta, saadaan iso alue katettua nopeasti. So we tried a couple of lures, but we didn't get an upgrade yet. What we've not tried here in this shallow clear water is a jerkbait. So I may switch over to a Mad Max, which is our shallow running jerkbait. We have it in 2 different versions. This is the shallow running version in a 95 size. And I choose this SO6 baitfish color. I saw a lot of small baitfish in here like this size, so this should be a perfect match, and maybe the bigger perch like this jerkbait. Nurka tuolta noin ja sit mennään kivellä pyöreskelee. Oli tärppi. Joo. Kato. Ihan hyvä. Ihan. Hei, mulla nyt Antti. Okei, mä oon valmiina. Tää on porra.
Mä oon valmiina. Iso pulseen löi. Mä oon valmiina. Oota, ei oo tarpeeksi iso. Hei! Hei. Mittas. Ja Ei oo. Ei se kyllä varmaan. Ota sen niin mitta. Joo. Mut hei, täällä isolla pulsella. Joo. Tää on koukutettu kala. Alkoiko tapahtua? Ei oo ku 3,8. No on siis hieno kala. 3 senttiä vaille parannuksesta. Pistelin tähän Dexi Chatterbiteen 11 senttisen Berkeleyn pulsetaili, tosi massiivisen lapiopyydystä se jigi. Ja muutenkin tää Chatterbite on isoimmassa koossa, 21 grammanen ja hahmokas chatteri, niin nyt ollaan aika yläpäässä tää uistimen koon kanssa. Tää on 15 senttiä parttiaralla koko mitta plus toi iso lippalehti. 38 senttinen ahven, niin ei ollut yhtään liian iso uistin. Me haetaan kuitenkin sitä 45 plussaa tällä hetkellä, niin mulla ei vaan isompaa jigiä tällä hetkellä löydy, että tästä ei enää pysty kasvattaa. Kyllä 4,1 kasvattaa sentillä sitä. No joo, se nyt on tietysti se, mutta se, että saisi oikein tosi iso ahvenen kameralle. Niin. Is it just bait fish? Yeah, but something is something because it's fleeing. Shit, you have a fish on, I think. Mä olin heittänyt chatterit tonne ja keläälle ja no sit heti kun alkaa tapahtua, niin mä tiputin vavan ja aloin heittää popperiin. Niin no eihän siihen tietenkään mikään lyönyt, mutta sit tohon mun vapaa, tai se uistimeen, mikä lillusee vedessä, niin siihen on sit käynyt naulaamassa. Ei sekään kyllä enää pysynyt kiinni. Tää on ihan perus päivä meikäläisille. Because I could say maybe a perch was a little bit hunting it. Yeah, I would say. Yeah. But then if you drive next to it with the front. Yeah. Our last location for the day. We're struggling quite a lot right now. Our third spot failed, and now this is our last spot. I will throw poppers for the rest of the day. Try and get at least 1 point saved for us, and Pelle will try and upgrade our 38 to hopefully a 43. I think that would make it. That would be enough. We got about what, 1-2 hours left? Yep. 2 hours, I think. Yes. So that's the plan for us. That's the plan. I will do some chatterbait, but I will switch. So I will go from chatterbait to jerkbait. So just like 10 casts with a chatterbait, 10 casts with a jerkbait, 10 casts with a soft bait, something like that. So we don't. So we're doing a little bit, show them all types of lures. Ei oo. On se mahdollisesti parannus. Oisko se? Mulla on kyllä sit niin sekaisin, mä heitin vavan vaan ja kaikki, että en tiedä onko parannus. Senttikin olisi parannus. Ei oo. 3,7. Tää on taas tällainen korkea. Mieti, tulee se 4 femma, miltä se näyttää täällä. Ihan hyvää keskikokoa tässä meidän A-paikassakin, mutta ei tommonen 30 kala nyt. Siihen pitäisi saada se 15 senttiä lisää. Sitten me oltais tikkahan. Mikäs nyt on? Hauki oli. Näkyy oikein. Jäi paikalle möllöttelee. Tää on ahven. On parempi.
Painavan tuntunen on kyllä. Ei hauki. Häh? Hauki. Oppalalla. Se oli sellainen sirkustaiteilija hauki. Sirkustaiteilija hauki. Kiitos. Kiitos. Ei ollut mitään luorossa. Tultiin tähän mestalle, missä VMP ja Taisko oli meidän vieressä ja mentiin tuohon, mikä meillä aamulla toimi parhaiten tuo paikka. Me saatiin sitä useampia ahve heti. Oletettiin, että varmaan alkaa olla lähdössä tästä, kun ne oli tuossa aika ulkona, mutta ne ajoikin suoraan niille paikoille, missä me heitettiin ja saatiin kalaa. Ja me vähän pelättiin, että ei hittoa, että nyt ne jää heittää tuohon meidän parhaalle spotille, mistä vähän väistettiin. Ja vetävät sitten siitä jonkun monsterin, mutta ne onneksi ei hoksannut mihin kohti pitää jäädä ja mistä kohti alkaa heittämään, vaan lähtivät pois tuosta. Tää on nyt kaikki meihin. Nyt on kala. Onpa hyvä kala. On toki aika kaukana, että ei välttämättä mikään jättiläinen, mutta on tää niinku varmaan joku 30. Uskoisin. Joka kala on tärkeä ja voi yllättää veneen vieressä. Sami on kyllä ahvenen kalastajia. Se on taas se varmaan se 3-1-3-2, mutta mitä tavarat? Hyvä Sami. Tää on 30. 3-1. Tää on siis meidän irtona myytävä lippa. Meillä löytyy näitä monessa eri koossa Schwarzonkerilta. Siinä paketissa tulee 4 eri väriä. Samilla on ollut kultainen, mulla on tässä käysä hopeinen. Oliko kuparinen? Vai kuparinen. Ja siinä on tämmönen ruuvi päässä. Toki tää jiki, mitä me nyt käytetään, on niin pieni, että tähän pitää olla tarkkana, miten tähän ruuvaa. Itse asiassa mä tajan pikkusen vielä lyhentää tuosta, niin mä saan sen vähän paremmin ruuvattua, mutta siinä vaiheessa, kun teillä on ahvenparvi hakannut jikiin, niin että sitä puuttuu pyrstö. Se näyttää tältä. Niin älkää heittäkö roskiin sitä silloin. Vaan ottakaa tämmönen irtolippa, missä on ruuvi, ja ruuvakkaa se tähän pyrstöön. Noin. Siinä se roikkuu jikin perässä. Ja vielä vähän vinoisa, mä vielä vähän sitä entraa ja korjaan tosta. Mutta tällä tuo poika vettää tuolla veneen perässä kallaa. Kannattaa kokeilla. Löytyy nettikaupasta, Kurresta, monesta paikasta. So as we caught quite some fish on it, one Strofniti wire, I want to replace it because the last hour now is ticking and I don't want to lose an important fish just because I didn't tie the new leader. So what I got here is the Strof mono wire in a 7 kilo version. You can just flap it open so it unspools and then you're ready to go. I have a small round swivel like a snap, round snap. And all you need to do is thread through and do a normal clinch knot. It is a bit sturdy, but you just need to hold on, go through the loop again. The knot is visible on the packaging, so it's easy to tie and easy to repeat. And then what you want to do is get some pliers, hold on to the leader material and just cinch down gently. And then I use like 20 centimeters, maybe 25 of a leader, cut it off. I either use a small O-ring, like a metal O-ring, solid ring, or these little swivels. Same deal, normal clinch knot, cinch it down nice and firm. In a few seconds you have a brand new leader tied with no any components on it, just a snap, a swivel, the Strofniti mono wire, and you're good to go. That's a really good perch. Oh, sorry, fuck. Wait, Sammy, wait. Yep. No. Yes! That's an improvement. That's an improvement. Yes! There you go. It finally paid off. A better fish for us on that Mad Max in an SO6 color.
What a relief to finally get a better bite. I first thought it was a pike because it hits so hard. There you go, 36 centimeters for us. What a relief to finally catch a fish over 35. We worked for it so long and so hard. Oh, Sami, it finally paid off. Maybe there's a bigger one down there, but this for us means a lot to me. Hieno onnistuminen vihdoin myös Neistroftille. Tällä 36-senttisellä noustiin pari sijaa ylöspäin, sijalle 4. Muuten tulostaulukossa ei muutoksia hetkeen ole. Neljä femma pintakalaa, niin viedään koko päivä. AV Openissa tuli ukkosmyrsky, niin lähdettiin jo vetää takaisin rantsuun, kun meillä oli vähän veneessä vähän vetämistä metsän läpi. Niin live-sarjassa oltiin. Sato ihan kaatamaan vettä, se on pikkurillin pääkokosta. Sitten katsoin se 6 kummulo, kaksi hyvää ahventa. Se oli kuin vartti vailla. Sitten sinne rapuun edi vähän sitten. Ja toinen löi heti kiinni. Sitten meni vähän aikaa, se toinen kierteli siinä vähän, mä joutuisin tarjoamaan, että se toinen haavii siksi aikaa. Ja sitten toinen siitä varttiin veti siitä 4-2 ja 4-5. Aika nopsaa, mutta ei saatu täyttä korttia. Ei tää etelässä oikein taho tommosia. Taisko vetää kaikki hauet aina? Mikä juttu tää? Onko se hyvä? En mä kyllä saa sanoa, kun siitä on 4 tuntia, kun mä oon viimeksi saanut. Onhan se hyvä. Eli jiki. Mikä väri sulla? Punamusta chatteri. Ai jaa. Täällä on joku tulehdus, täällä on koko suu ihan punainen. Onko sillä allergia? En osaa sanoa mikä se on. Liian lyhyt se on kuitenkin. Onko parempi? On tää parempi, jos tää on ahven. On se ahven. On. Nyt näkee vavan liikkeen, että se on ahven. Katsotaan, tää on tää parempi, mutta... Katsotaan millainen se on. Onhan se. Se on hyvä kahve. Tää on toinen melkein 40. Kato löysi. Ei riitä. 36 senttiä. 5 senttiä liian lyhyt, tehty parannusta. Se on hieno kala sekin. 14 grammanen Dex chatterbaitti. Mä sain sen pienen ahvenen sain silloin heti sillä pinturilla. Ja se on ainoa meidän tämän päivän pinturiaktiviteetti. Ei näistä paikoista oikein jossain järkevin mestoimista, niin kun lähtisi tosissaan sitä yrittää. No, kun sekin olisi pitänyt ottaa silloin aamulla. Niin. Kun se oli lyönnillään tai parempi. Niin, no se aamulla olisi uhrannut, mistä sitä tiestä olisi uhrannut. Niinpä. Ja käynyt kokeilemassa jostain tuolta reunalta. En mä usko, että se 3 metristä lähtee tulemaan. On sen verran syviä ollut noin tämän päivän ottipaikat. Varsinkaan näin sameessa vedessä. Joo. Fish. Pink-eyed. Big perch. Oh, on the line. Huh? No, maybe not enough. No, it's too small, but it's decent. Up there. Pepe, you're on fire today. Just- Why am I even fishing? No, but just fish in front of the Minnesota. What's up there? And a decent perch again. What's 38 minimum? Our smallest?
30 is a fish. Yeah, I just took it off the trailer that you put on, and I just trimmed it on a little bit, so it was a little bit shorter. Yeah. 30 minutes left of fishing. We run into one here on the chatterbait again. Chit Chat Chatter from Shimano. Beautiful perch. It's a little bit too small, but I need to fish. Time is ticking. Täältä on hyvä saada nopeasti haavi esille. Ei no. Ei mua niinkään toi hauen saaminen kiinnosta, vaan mua kiinnostaa, että sä saat sen vieheen takas. Se mua kiinnostaa. Eikö vaan? Vähän tämmönen perhoshaavihan tää on kyllä tällaiselle kalalle, mutta hyvin se sinne mahtuu. Joo, meillä on aika tärkeä viehe. Mitä 3 pakettia kulutettu noita mustia tänään. Se on ollut ihan ylivertainen toi 8,5 senttinen sikario. Mustas väris. Tikkanen on tuolla ottanut 30 yli 30 senttistä kalaa. Ja onko sillä joku 37, 37, 38, 38, 39 kalat tällä. Ollut ihan ylivertainen. Meillä on 2 jäljellä, niin nyt säästellään. Tuntuu, että ihan tonne kivikon päälle ei ehkä kannata kalastaa. Että vähän tästä kivien välistä ja vähän tätä edusta. Sen tietää, kun sen pistää tonne se heito, että mitä tapahtuu. Mäkin heitin tonne niin ulkolaitaan, niin sieltä ne ahvenet tuli ja äsken oli tapahtuma. Kato, iso! Se on varmaan 10 kilo hauki. Kato, mä yrittää ottaa tota mun haukea. Se oli ihan helvetin iso niin hauki. Oli. Tää jähmetty tää kaveri. Tulisiko uudestaan? Se oli ihan julmettu niin se hauki. Niin oli. Se yritti 2 kertaa. No, ole ahven. Ole ahven. On hyvä ahven, jos on ahven. On ahven. Ei riitä. Ei riitä. Okay, time for the final cast. Yesterday Mika did something crazy that's usually not happening in production. But we're gonna do it again, right? Yes, we are. Yeah. But now it's your turn. Okay, now it's my turn. Let's go. Viimeinen kisaheitto. Aivan eri suuntaan. Taitot viimeisen. Up. Hei. Lähtee viemään vähän ihmeellisestä. Onko hauki? Pakko olla hauki. Tästä on iso ahve. On ahve, no, se sätkii. Vittu, se on mun kaman seassa. Ei se oo. Ei oo. Ei oo riittävän iso. Ai. Kato, missä on. On kyllä kotelos toi musta koko ajan. Ei mitään teki. Hyvä. Hyvä. Oi, hyvä niin, me. hyvä päivä. Hyvä me. Vertakin tulee hauista. Ja seurakkaa Team Mikado Garminin kommelluksia taas seuraavassa jaksossa. Nähdään. Nyt on 5 minuuttia jäljellä, niin on. Viimeinen heitto. Kato, ajo. Ja iso ajo onkin. Oi helvetti. Jäätävä kokoinen ahven siinä jahtaa. Kato sitä. Joo. Hopperi tässä. Menikö se jo? Meni se ajo jo. Vittu, se oli iso ahven. Mä meinasin ottaa vielä lopuksi. Ei oo totta. No, nyt se loppui se. Eli iso ahven. Voi helvatu. Voi saatana. Vittu, se selkäivä viisti siinä pinnassa saukan perässä.
Käsittämätöntä. Miksi näin pitää käydä nyt just? Jäädään kalaan tänne omaan kalaan vähäksi aikaa, saatana. Nyt sitten kun aika loppuu, niin hirveä ajo siinä nenän edessä. Joo, se oli tää iso. Ei ole todellista, tää ei ole oikeudenmukaista. Se oli tosi iso ahve. Se vielä näkyi se itse ahve siinä, kun se meni tuossa salakan perässä. Viimeisin heiton aikana se tapahtui ja siinä olisi ollut meille pistekala. Se oli kyllä niin komea. Nothing we can do about it right now, but we have one day more. And I think... we gave it everything. Yeah, we did. Like absolutely everything. Yeah. Tomorrow it's gonna be numbers day, right? Yeah. Yeah. We're gonna be up north. Yes. In an island. Yeah. And it's gonna be windy. Gonna be windy. So we'll see what happens. Yeah. Thank you everybody for watching us. Tomorrow we will smash some numbers. Yes, and take this whole competition. Yes. See you. Pahoin pelkää, että ollaan viimeisiä. Jos oikein munkki käy, niin ollaan toiseksi viimeisiä tai jopa neljänsiä, mutta en mä oikein uskoa siihen. Mutta se nyt on ainakin selvää, että 2 tämmöisen päivän jälkeen niin huomenna lähdetään Raippaluotoon ja kakkosalueelle pyytää määrää ja pyydetään niin paljon ahvenetta ikinä ennen pyydetty. Lähdetään nauttimaan. Meillä ei ole mitään hävittävää enää, niin nyt lähdetään nauttimaan ja pidetään ihan helekkarin mukava päivä. Niin tehdään. Kalastus on kiva. Kiitos. Kiitos. Thanks everybody for watching. Thanks for cheering for us. Day 3 will be tomorrow. I hope you're gonna make the numbers and see you in the next episode. Yeah, see you next week. No niin, hyvät katsojat, kiitos kun seurasitte jakso numero 4. Savage Gear veti nyt hieman jopa omia arvioiden alle, mutta onneksi saatiin edes ne kalat. Oli aika nihkeet, oli tuntematon alue ja itse tutkittu yksi paikka antoi meidän käytännössä kalat. Kaikki muut antoi 50-70 haukea yhteensä koko päivän. Nähdään huomenna. Viikon päästä. Me nähdään huomenna. Big Fish-päivä on nyt takana. Ja voi pojat, kun olikin haastavaa syöntiä. Päivän ykkössija jakautui 2 joukkueelle. Team Abu Garcia ja Team Mikado Garmin nappaavat 6 pistettä tasatuloksella. 3. Shimano 38-senttisellä. 4. Neistroft 36-senttisellä ahvenella. 5. Schwarzonker ja viimeisellä sijalla Savage Gear. Pintavieheellä ahventa tuli jälleen vain 1 joukkueelle. Ja näin ekstrapisteen nappaa Neistroft. Kokonaistilanne 2 päivän jälkeen on seuraava. Shimano on edelleen kärjessä 11 pisteellä, mutta aivan kintereillä on Mikado Garmin 10 pisteellä sekä Abu 9 pisteellä. Savage Gear on seuraavana 6 pisteellä ja Schwarzonker sekä Neistroft 5 kisapisteessä. Ensi viikolla kalastetaan määrässä mitan täyttäviä yli 28-senttisiä ahvenia. Voittaja on siis vielä kaikkea muuta kuin selvä. Ja määräpäivänä tilanteet voi muuttua nopeaan. We lost them all. Laita kanava tilaukseen, mikäli se ei vielä ole. Tykkäyksiä myös tälle jaksolle ja kommentoi alle, mikä joukkue on mielestäsi määräpäivänä vahvoilla. Every Perch Counts palaa ruutuun taas viikon päästä.